Ihmisen täytyy jaksaa hymyillä ja positiivisesti ajatella. Ja sanotaan, että hymy ei maksa mitään, mutta se antaa paljon. Helmi lukee semmoisen runon meille. Ole hyvä. Helmi Pajunen. Hymy ei maksa mitään, mutta se antaa paljon. Se rikastuttaa häntä jokaisen saa, mutta ei tee antajansenkaan köyhemmäksi. Se kestää vain hetken, mutta sen muisto säilyy ikuisesti. Kukaan ei ole niin rikas ja vaikutusvaltainen, että pystyisi tulemaan toimeen ilman sitä, eikä kukaan niin köyhä, ettei se voisi häntä rikastuttaa. Hymy luo onnen kotiin ja hyvää tahtoa liike-elämään ja on ystävyyden tunnus. Se tuo levon väsyneille, ilon lähdistyneille, auringon paisteen murheellisille ja on luonnon paras vastamyrkky kaikin huono. Sitä huolimatta sitä ei voi ostaa, lainata, kerjätä tai varastaa, sillä toisinaan sillä ei ole kenellekään mitään arvoa, ellei sitä lahjoita pois. Jotkut ihmiset ovat niin väsyneitä hymyilläkseen. Hymyile sinä heille, sillä kukaan ei niin suuresti tarvitse hymyä kuin hän, joka itse ei enää jaksa hymyä. Hymy on laulua sydämen kielen. Se kirkastaa, kaudistaa eloiset mielet. Sillä voi kuivata kyyneleitä, sillä voi tukittaa elämän teitä.